Moi! Jos ootte käynyt Suomessa, niin ootte varmasti nähnyt erilaisia tuotteita, joissa on sellainen virtahevon näköinen olento. Se on muumi ja mä sanon nyt heti alkuun, että muumi ei oo virtahevo, se on muumi. Tarinat muumeista kuuluu jokaisen suomalaislapsen elämään. Me ollaan kasvettu niiden kanssa. Ja muumit syntyi alun perin jo 70 vuotta sitten, kun Tove Jansson kirjoitti ensimmäisen muumikirjan. Ne oli alun perin siis sarjakuvia, mutta 90-luvulla niistä tehtiin piirretty. Ja nykyään muumeista on tehty useita näytelmiä ja jopa ooppera. Muumilaakson tarinoita, eli tämä televisiosarja, kertoo muumien elämästä ja seikkailuista. Siinä muumipeikko asuu muumitalossa muumimamman ja muumipapan kanssa ja seikkailee tyttöystävänsä Niiskuneidin ja ystäviensä Pikkumyyn, Nipsun ja Nuuskamuikkusen kanssa. Ja mä luulen, että jokainen suomalaislapsi on hakeutunut isän tai äidin kainaloon, kun mörkö on tullut hakemaan varastettua kuningasrubiinia. Muumeista on tehty paljon oheistavaraa. On leluja, postimerkkejä, vaatteita, astioita, vaikka mitä. Ja suomalainen keramiikkayritys Arabia valmistaa muumimukeja, jotka on nykyään keräilykohteita ja niiden hinta vaihtelee parista kympistä jopa tuhansiin euroihin riippuen siitä, montako sitä tiettyä muumimukia on markkinoilla. Suomessa on tietenkin myös muumimaailma, joka sijaitsee Naantalissa ja se on siis teemapuisto, jossa ei kuitenkaan ole huvipuistolaitteita, vaan nähtävyyksinä on esimerkiksi Muumitalo, Hemulintalo ja Hattivattien luola. Muumimaailmassa pääsee siis tapaamaan muumeja oikeasti ja se on tosi suosittu turistikohde sekä suomalaisten että ulkomaalaisten keskuudessa ja Japanista tullaan muumimaailmaan jopa viettämään häitä. Muumit on ihania ja hyvää ajanvietettä lapsille, mutta niistä voi olla myös hyötyä teille. Nimittäin te voitte oppia suomea muumipiirretyn avulla. Ne on aika selkeästi puhuttu ja yksinkertaisia tarinoita, joten varmasti ymmärrätte juonen, vaikka ette ihan kaikkia sanoja ymmärräkään. Mä yritän löytää linkin, josta pääsette katsomaan niitä. Tai jos joku on jo löytänyt hyvän sivun, mistä niitä voi katsoa ilmaiseksi, niin please laittakaa kommentteihin. Mä voin suositella muumeja aivan kaikille. Toivottavasti tekin tykkäätte niistä. Ei muuta tällä kertaa. Moikka!